mennään kulttuurikeitto, eli meidän paikalliseen kapakkaan. Avoinna on. Mennään tuonne, katsotaan mitä tervettiä siellä on. Siellä on oikein mukavata porukkaa on yleensä, niin kuin myö ja pidellä, niin helvetin mukavia. Niin että peli automaattina noita pelillä. Onhan teille jotain syppyä. Päivä. Anna. Mitä? Ketä kun vitsi vittu heti kala. Parkalli on just pistu lemmani. Isoin laitetta. Tää on mukava tyttö. Minä oon yrittänyt vonkata sitä, mutta ei se ole lähtenyt minun mukaan. Ei minun mukaan kyllä lähtenyt yksikään mukaan. Mutta kato penaakin tervet. Mitä onko? Ei mä tässä. No hyvä. Vittu kun on lähtenyt. Perkulataralla on niin semmonen homma, että minulla jäi tuo lompakko niin tuonne kämpille, niin et sä kehtyis pistin näitä kaljoja, niin minä maksan takaisin. Niin. No, joo. Joo, kiitti. Niin nähdään myö tässä, kun työ pyöritte, niin varpilla maksan. Joo, näin. Hyvä. Tämmöstä tiellä. Semmosta siinä. No nyt sitä hemohuttuvaa tullua sieltä, no niin. 7 €. Tuossa. 7 €. Saanko minä pitää loppurääkkeellä, niin mulla jäisi vielä niinku 3 sitten, niin tarvitsisi vain jostain 50 €. Niin. Eikö näpisi sen koko 10? Mennään tuonne terassille, niin siellä on paljon mukavemmat. Niin. Kätlä! Siellä olikin tuttuja ukkoloita, nämä on minun velimiehiä. Niin tuo, tää on tässä Töpi ja tää on Aivo. Aivo? Tere! Minkäs turisti sinä oikein völjysnapan? Tää on noita TV-ukkoloita. Ne on kuvaamassa niitä uhvoloita tiellä, mutta Perkutaralla niin unohtivat kameramiehen tuonne kunnantalon pihaan. Niin minä nappasin sen mukaan, että lähdetään völjyyn kaljalle, niin ei tarvii itestään sillä möllyttää. No mitäs mieltä te olette tästä UFO-kohusta? Oletteko nähneet pieniä vihreitä miehiä? Kyllä olen. Eräänä iltana näin pirttyjä mustia kissoja. Ja taisi olla se sama ilta, kun näin mielettömän hepun meidän takapihalla ja oli nimittäin semmoinen 3-metrinen heppu, semmoinen partakaveri. Hei, saatana, tuosta välitä, se on aina yhtä sekasi. Kerran niin se luu tuota bensamitteriä immeiseksi, kun on niin saatana kuvalassa. Mä en kysymään sitä tietä kotiin, mutta eihän se tietenkään mitään vastana, mutta Aivo suuttu ihan perkeleesti ja sanoi sille, jota ei sitä tarvi noin ylipiä olla, vaikka mulukku yhtä korvaa asti. Oli muuten iso. Terve. Käytkö usein täällä? Tää on taas meidän Kalle, mutta kun me tätä meidän isä Veljamia sanottiin Villeksi, niin myös sanotaan tätä Kalleen Kaljomiksi. Voisit sä jeesata mua vähän? Kun mun pitäisi päästä Leppävirralle, mutta mulla puuttuu 5 € bussirahasta. No, en mä oikein tiedä, kun tilikin on vasta ensi viikolla. No, anna tupakka. No, ota tuosta. Oi saatana. Meinasitko ottaa vielä toisen oluen? No, jos pomo ei yllätä, niin tai minä ottaa vielä. No onhan sulla rahaa! Jeesa nyt vähän, että mä pääsin sinne Leppävirralle. Onko sulla edes kolikoita? Onko? No, ota tuosta muutama kolikko. Kaiva tuolta. Kiitos! Kuule, sinä kun olet noita videomiehiä, niin teppäs meistä semmonen musiikkivideo. Kato kun meillä on orkka. Tää Töpi on hanuri. Mulla on hanuri eessä ja nahkahanuri takana. Oikee tuplahanuri. Tuo Aivo taas niinku kuvasta näkyy, niin se on basisti. Sitten tuo Kaljami, mikä tuota rahoo pummas, niin tuota, se on niinku mandolistinisti. Ja sitten tuota minä laulan ja soitan kitaraa ja sitten tuota, niin on vielä tuo meidän serkkupoika, niin paukuttaa rumpuloita, niin tuo yksi jalakainen. Musiikkivideo. Niin.
kun me käydään ihan keikoilla. Niin viimeksikin käättiin keikata tänä Tihusniemen kaupalla, eikä viety edes kiinni. Tää nyt hölmö sitä sanoo perkele, kun toinen kuvaa poliisi. Mitä sä oot kiinni? Terve! Käyt sä usein täällä? Joko nää kaikki rahat pelasit? Juu. Hölmö! No, tännekö se kaljalle löysi? No, itähän te kyvistä jätitte. Joo, sori, mutta tässä meillä on silminnäkijä. Ja taas on vähällä veljekset lempiharrastuksessa parissa. Käypkö kattiin? Ja näitä hörhöjä ette kuvaa, ei sovi kunnan imagoon.